Voi olla myös tykinkuulataistelija Mia. Näyttää, miten mä voin taistella. Ei pelottaisi niin paljon niistä taisteluista kuin noista ollut. Se ihan rentoa. Se on rento se selfie. Miksi hengität tolleen näin? Hyvää huomenta, Rummu. Oli hiljasta. Mutta oli kyllä niin hiljasta, että mennään kattoo miltä Rummun järvi näyttää tälleen aamulla 7. No Tyynellään se näyttää. Tuolla näkyy missä se nyt on? Tuolla. Nuo on ne hiekkamuodostelmat, mihin eilen kiipeiltiin ylös. Mut puskaparkkeilun kannalta niin aivan sairaan hyvä paikka. Ja sitten kun paljon parjattua puskaparkkimeininkiä, että myö nyt vaan sotketaan kaikki paikat ja näin poispäin, niin no joo, on tää meidän tiskirätti on lentänyt näköjään pyyhekoukusta, mutta täällä on kyllä erittäin siistiä joka puolella. Ei se nyt ehkä ihan kuitenkaan mene silleen, että kaikki vaan sotketaan. Eihän tää nyt toki aina ihan pelkkää rilluttelua ja rallattelua. Kyllä täällä pitää välillä tehdä ihan samat hommat kuin kotoon, koska tämähän on koti. Siivouspäivä. Tai tää nyt on päivä. Tässä menee 15 minuuttia, kun tän tehokkaasti 200 tekee. Mattojen tamppaus, lattioiden lakaisu, tiskit. Ja reissureki on taas lähtökunnassa. Meillä oli vaimo liimannut tänne uusia tarroja. Se olisi niin kuin lähtö esissä Rummusta. Mut hei, mun pakko esitellä teille tää mun huippuporras. Siis tämähän on tosi kätevä siinä, että koska meillä ei ole tällaista sähköistä eikä manuaalista porrasta tossa, kun käsittääkseni se vie aika paljon maavaraa pois tästä autosta. Niin ainakin Timo on sanonut, että ei semmoista kanta hankkia. Ja sitten tästä se on aika korkea tää väli, niin kivempi mennä autoon. Mut hei, tää on siis huippu. Tää mun porras. Ensinnäkin tässä on tällaiset taittuvat, missä se on se nappi, jalat. Eli tän saa kätevästi pienempää tilaa. Näin. Käännetään nää tänne. Näin. Mut hei, sitten se on yksi toinen huippuominaisuus. Siis tää on samalla tällainen säilytyslaatikko, johon voi kerätä kaikkia kivoja aarteita. Timo on tästä varsinkin tosi innoissaan. Mut sitten tässä on vielä yksi tosi hyvä ominaisuus. Ja tää on nyt vastaus yhdelle meidän videolle tulleisiin kommentteihin, kun Mia piti jalkoja tuossa kojalaualla. Joo, tosissaan toi penkki on sen verran korkea, että mun jalat ei ylitä maahan. Mutta nyt kun tähän laitetaan tää mun kätevä yleisjakkara ja sit mulla on vielä siihen tällainen matto, niin nyt mulla yltää myös jalat maahan ja siinä on kivempi istua. Joo, seuraavaksi me ostetaan Mialle vielä lastenistuin. Mut se on tosi kätevä. Hei, ja siis mistä me ostettiin? Clas Ohlsonilta. Clas Ohlsonilta. Makso ehkä joku 15 € tai jotain sitä luokkaa. Ja mitä siinä oli, kun painoraja oli joku 150 kiloa, eli siinä voi kuin iso ihminen kulkea. Miekin voin silleen varovasti astua siihen. Niin, mutta se on hieno. Se on hyvä. Mut hei, nyt lähdetään. Nyt lähdetään. Nyt on ostettit. Ostettit on nyt ostettit. Ois pitänyt tehdä se tää. Nyt lähdetään. Ja nyt tähän puskaparkkeiluasiaan otan vielä itsekin sen verran kantaa. Meidän tapa harrastaa tätä on se, että kun myö lähdetään, niin ihan korkeintaan renkaan jäljet jää. Mitään muuta ei jää. Ja vielä kerätään parhaamme mukaan, jos joltain muulta on jäänyt, niin keräillään pois. Kaikki kun toimisi tälleen, niin sitten ei sitä
jupinaa ja rutinaa siitä ois, että paskotaan kaikki paikat. Kakkahommia! Me ollaan Haapsalussa ja täällä on tällainen merenrannassa tällainen vähän niinku matkaparkki, jossa saatiin harmaat vedet pois ja Tässä voi käydä. se on tällainen ihan vessa. Ei nyt tämmöstä kuvaa. Jos yksikin suomalainen kuntapäättäjä sattuu kattoo näitä meidän videoita, niin laittakaa kommentti tuohon alle, että minkä takia tollasen, niin kun esimerkiksi tällainen vessan tyhjennyspaikka, vesipiste ja siitä muodollinen maksu vaikka Vipsiltä tai muuta. Miksi se on Suomessa niin vaikeeta? Tuossa oli ulkoon pömpeli, mihin sen sai kipata 5 euron maksuun vastaan. Niin minä en ymmärrä. Antakaa mulle Lapio ja joku Tiinu, niin minä perustan niitä ympäri Suomea. Linnanneito. Haapsalun Piispanlinna. Piispanlinna. No mikä jottei? Siinä on kuulkaa sellainen juttu, että hiljaiset terveiset, me ei huudella. Se on vaikuttavan näköinen rakennelma tämäkin. Tää on ollut niin kuin oikeasti hyvin merkille pantavaa se, että ihan joka paikassa missä on nyt kulettu, niin hirveän siistiä. Nyt on käynyt Viros moottoripyöräreissui. Varmaan voi puhua jo 10, mutta en ole koskaan kiinnittänyt huomioon, kun emme ole ollut tällaisissa paikoissa. Että täällä on oikeasti hemmetin siistiä. Mä olisin kiroilla vahingossa. Vaimo on kieltänyt kiroilun. Ja sen takia me on perkele sen lopettanut, kun vaimo kielsi. No niin, Miia Toivomuskaivolla. Mä toivon, että mä saan aina vähän seikkailla. Sinne meni. Sun vuoro. Tämähän menee nyt ensinnäkin niin, että tällaisella toivomuskaivolla niin se, että miten tän heittää, niin se on kaikki tärkeintä. Ja sit toivomusta ei koskaan saa sanoa.
Mut siis pitää sun sanoa se. No en tietenkään sano, koska ei se muuten toteudu. No mut siis mun toteudu enää? Ei. Sun seikkailut loppu varmaan tähän. Oh my god. Aika nykyaikaiset portaat ollut 700 vuotta sitten. Tuossa on varmaan se kahvila, mutta kuin mua alkaa pelottaa. Okei. Oho, onpas Tää menee pää sekaisin, kun tässä pyörii aikaisin. Tuohan oli pahdustaminen. Ai. Hupla! Älkää tolleen takaperin. Joku kaadut tässä, sit se katsoo mun päälle. Tattu. Niin on. Hei. Miksi sun tää kiustaa? Onko se ihan rentona? Se on rento se selppie. Miksi sä hengität tolleen katkonaisesti? Eiku pelottaa jonkin verran. Ai, kuinka Mä paljon? haluaisin ottaa kuvan, mutta mä en uskalla. Tästä on tullut siis ihan kammottavaa tästä. Niin on. Tästä on tullut niin kammottavaa tästä. Varo ettei nyt se tuuli. Ja sit jos sulle tulee se, että sun yhtäkkiä se hyppäätkin siitä. Vetuun ottaa Mialle nämä kuvat, niin se näkee minkälaisissa paikoissa se on ollut. Aika visusta menee tätä oikeita reunaa pitkin. Kohta me ollaankin jännässä paikassa. Kun... Eikä saa kiroilla. Ei niin. Jännittääkö? No, pikkuhiljaa helpottaa, kun mennään alemmas. Kyllä tästäkin vielä kuolee just. Mutta kato, ei tohon. Voisi ikin kuolla. Mut tästä jos mä jähtään, niin... No niin. Kato, tuolla on ihan tollasen tyhjän päällä tuo seuraava tasa. Nää jää niin lyhkäiseksi aina tuolla kauhean kiipeämisen kanssa. Sinne. Ei meidän piti yksin sinne jäädä muuttaa asumaan. Hei, tuossa olisi ollut se kahvila, mutta se jäi. Niin, no sekin jäi käymättä nyt kun tuli vähän sellainen olo. Niin se tuli nyt se. Tästä pääsis torniin, mennään sinne. Eikä pelota niin paljon, koska näissä on tällainen kunnon seinä ympärillä ja Niin no. ei näe mihin. Tosta kun mä jähtään, niin ei satu just yhtään. Tää on ollut pienempi aika paljon varmaan siihen aikaan, kun tää on tehty kuin meikäläinen. Ainakin laihempi. En tiedä miten se vaikuttaa tuohon kapeuteen. Katoppas. Täällä on hyvä akustiikka. Ihan kirkas. Tällainen jos olisi yöpöydällä, niin saattaisi ottaa jossain vaiheessa. Hermo. It's necessary. Ai niin palveluiden. Meillä on oikein. Katedraali. Haapsalun tuomiokirkko näyttäisi olevan. Nyt on sekin mahdollisuus viety jo, että jos ei ole kolehtia laittaa, niin... Tittididi. Sen verran vaikuttava kirkko, että melkein tekis mieli liittyy takaisin, mutta en taida sentä. Tai mennä naimisiin. No se on kyllä yksi sellainen hyvä vaihtoehto, minkä vois tehdä. Kirkossa. No ei, en tiedä. Missä nyt vaan? Jos on kastemalli. Niin onkin.
keskiaikainen taistelija nimeltään Pesuvatin Mia. Vatipää. Tää on aika painava. Se. Voi olla myös tykinkuulataistelija Mia. Mä näytän, miten mä voin taistella. Ei pelottaisi niin paljon niistä taisteluista kuin noista ollut. Täällä on, kato, hevosen kenkiä. Onks noilla kengitysnauloilla laitettu aika raju? Niin no, tosi raju. Nyt on paljon rajumpaa, että täällä on tykkejä, mutta rouvan mielestä on raju, että oli niin rajut kengitysnaulat. Haapsalusta kohti Pärnuuta ja vastoin kaikkia navigaattorin ohjeita, niin ei tietä 60 Lihulan kautta, vaan tietä 196. 196. Ja mikä oli paikka? Vanamoisa. Vanamoisa tai joku Mihkli. Mihkli ja Vanamoisa, tie 196, eli kiertotietä Pärnuuseen, koska kuka sit nyt pääteitä ajaa? Ei kai kukaan. Jatka ajoa 3 kilometriä kunnes tie päättyy ja käänny sitten vasemmalle. Niin kauan pitää ajaa kunnes tie päättyy. Se on hyvä ohje. Myöhän ajetaan. 56 kilometriä on Pärnuus. Käänny 500 metrin päästä oikealle tielle 176. Tää on nyt se Vanamoisa. Vanamoisa. Vanamoisa oli vähän niin kuin noissa Savitaipaleen läpi. No, savitaipalelaiset, älkääs nyt sitten siellä riemastuko. Se on ihan Käänny oikealle päällystämättömälle tielle. kaunista, ihanaa, päällystämätön tie. Kauanhan tätä ajetaan. Kauan. Tätä ajetaan tietysti. Voi. Mihkli on 12 kilometriä päällystämätön tie. Tietysti jotain kauheita suorakulaa. Seuraa tietä 176. Ja se oli sama ajoaika. Niin oli. No ei tää nyt. Nyt ette varmaan jaksa kuunnella tätä pärjätä, että menkää nukkumaan. Mitäs me nyt on? No katos vaan. Kappas vaan ja kundes vaan. Tällaisista vesisadehommista ei nyt sit ollut kyllä minkäännäköistä sopimusta. Ostin tolle daamille sateenvarjon, mutta itselleni en ostanut. Ajellaan Pärnu silloin kun ei saa.
Hyhy. On vähän kylmä. Lyhyet hihat ja lyhyet puntit. Ei osaa pukeutua oikein, aikuinen mies. No, nyt ei oo Arska mitenkään kauhean van life romanttisessa paikassa. Ollaan niin tökeröstä heitetty tänne vaan 8 € vuorokaus parkkiin, kun tää oli lähimpi tähän Pärnuun keskustaan. Ikkunoista näkyy meri. Ja vettä sataa. Sukka on aivan litimärkä. Tai molemmat. Nyt me vetäydytään videoiden editointiin ja ehkä lasillinen hyvää rommia, koska on vähän kylmä. Mutta aina on hyvä hetki miettiä, missä mie nyt on.